historiakanavan rahoittamana. Tuomo Sedän totuus avaruusolioista. Avaruusolioista liikkuu hyvin paljon väärää tietoa. Keskeisin kysymys ja haaste avaruusolioiden kohdalla näyttää olevan se, että harvan on vaikea uskoa avaruusolioiden olemassaoloon, vaikka tämä onkin tietysti aivan ilmiselvä tosiasia, jonka jokainen järkevä ihminen tietää todeksi. Siitä huolimatta jopa arvostetut tiedemiehet saattavat asettaa haasteeksi sellaisia kysymyksiä kuin, että jos avaruusolioita on olemassa, niin miksi ne eivät näy täällä? Ja tämä tietysti asettaakin tiettyjä hyvin mielenkiintoisia kysymyksiä. Merkittävin vastaus siihen kysymykseen, että miksi avaruusolioita voi olla niin vaikea nähdä, on se, että ne ovat meidän kaikkien keskuudessamme. Aloitetaan todisteista. Jokainen meistä tietää ne vaaleat kaverit, jotka palaa helposti auringossa. Jotkut ihmiset ruskettuu auringossa, mutta sitten löytyy aika paljon semmoisia kalvakoita olentoja, joiden ulosmeneminen kesäaikaan johtaa siihen, että heidän ihonsa palaa hyvin herkästi. Mikä herättää tietysti ihmetystä, koska me kaikki olemme evoluution maapalanneetalle tuomia, ja näin ollen voitaisiin kysyä, että minkä ihmeen takia jotkut ihmiset kestävät niin huonosti jotain semmoista, joka on maapalanneetalla niinkin yleinen kuin aurinko. Aivan kuin osa ihmisistä olisi yksinkertaisesti semmoisia, että he eivät olisi lainkaan sopeutuneet elämään maaplaneetalla. Ja tästä tietenkin luonnollisesti onkin kysymys. Ja kun me rupeamme miettimään, että ketkä palavat kaikista helpoiten auringossa, niin ne ovat tietysti punatukkaiset ihmiset. Monissa tarinoissahan punatukkaisiin onkin liitetty yliluonnollisia voimia. Et esimerkiksi atlantislaisten kerrotaan olleen punatukkaisia, ja sitten tietysti monet jättiläiset pohjoismaisessa mytologiassa on kuvattu punatukkaisina, ja jokainen tietää, että punatukkaisuuteen on liitetty ajatuksia noituudesta. Tämä tietysti on ymmärrettävä selitys siitä, että jos niissä vaikka onkin jotain, joka vaikuttaa normaali-ihmisen elämään yliluonnolliselta. Näin tietysti luonnollisesti onkin. Ja tämä näkyy esimerkiksi jo siitä, että jos me ruvetaan katsomaan karttaa, niin mihin ne avaruusoliot aina tuppaavat menemään? Niitä löytyy esimerkiksi Irlannista, joka on saari. Ja tietenkin saarille on vaikea tällaisen muinaisen ihmisen mennä, mutta sen sijaan saarille on aina helppoa päätyä avaruusaluksilla. Näin ollen voidaan aivan loogisesti ajatella, että Irlannissa on paljon punatukkaisia sen takia, että saarelle päätyneet olennot ovat todennäköisemmin peräisin ulkoavaruudesta kuin esimerkiksi vierellä olevasta Britanniasta. Näin voidaan tietenkin heti sysätä syrjään kaikki ne ajatukset, jonka mukaan punatukkaisuuteen liittyisi jotain tämmöistä rasistisen oloista taikauskoa, jossa vanhat muinaisuskontojen väliset taistelut sekoitettaisiin rotukysymyksiin esimerkiksi sillä lailla, että kristinuskon levitessä irlantilaisten parissa olisi ollut joitain tämmöisiä vanhoja uskomuksia, joita on sitten kutsuttu taikauskoksi ja joiden seuraamista on kutsuttu noituutena. Ja koska sitä harrastaneet sitten on ollut irlantilaisia, niin heitä on sitten sen takia alettu pitämään noitina. Ja punatukkaisuus on sitä kautta sitten tämmöinen rodullinen ja kulttuurillinen yhteispiire, tämmöinen etninen piire. Luonnollisesti tämä olisi aika ilkeämielistä ruveta väittämään, että muinaiskulttuurien ihmiset olisivat olleet jotain rasisteja. Tämmöinen on tietysti modernin ihmisen silmän aivan järkyttävän loukkaavaa. Sen vuoksi on tietenkin jäljellä vain se kaikista luonnollisin ja loogisin päätelmäketjun lopputulos, jonka mukaan punatukkaiset ovat avaruusolentoja. Ja tämä tietysti näkyy muuallakin, esimerkiksi Jeesus-tarinoissa. Kaikkihan me tiedämme, että Jeesusta on tavattu kuvata vaaleaihoisena miehenä. Ja toisaalta Raamattu kertoo, että Jeesuksen äiti Maria tuli raskaaksi jostain vieraasta, mikä ei tietenkään ole mitenkään tavatonta ollut sen ajankaan kulttuurissa, mutta yleensä näitä on kätketty. Jeesuksessa on ollut jotain semmoista, että kaikilla on pistänyt silmään, että on aivan ilmiselvää, että tämä Joosef ei ole hänen oikea isänsä, ja tälle on sitten annettu toinen selitys. Ja se selitys ei ole voinut olla joku naapurin mies, koska siinä Jeesuksessa on jotain niin erityistä. Ja kun me katsotaan nykyajan maalauksia, niin Jeesus kuvataan usein vaalea ihoisena, mikä tietysti on vihje siitä, että oikeasti Jeesus on ollut myös punapäinen. Ja hän on tietysti ollut sitten hyvin poikkeava, että jos kaikki muut ovat olleet juutalaisen näköisiä ja voineet olla semmoisia, että näyttävät nykyajan arabeilta, niin Jeesus on ollut siellä ehtana, kalpeana,
punatukkaisena miehenä ja hän on taatusti herättänyt huomiota tällä punatukkaisuudellaan. Ja tämä tietysti sitten vahvistaa sitä teoriaa, että jokin maan ulkopuolinen voima, jota taikauskoiset ihmiset ovat kutsuneet vaikka jumalaksi tai pyhäksi hengeksi, on tullut saattanut neitsyt Marian siunattuun tilaan vastoin tämän aviollisia tahtoja, mikä itse asiassa on jotain, joka tapahtuu avaruusoliotarinoissa yhä tänäkin päivänä. Tällainen toistuva teemahan on se, että avaruusoliot tempaavat avaruuteen aluksilleen naisia ja miehiä vastoin heidän tahtoaan, ja siellä he sitten tekevät erinäköisiä tieteellisiä kokeita, ja sitten myöskin lisääntymiseen liittyvät kokeet ovat oleinen osa näitä avaruusoliotarinoita. Ja tämä tietysti johtuu siitä, että näin avaruusoliot ovat tehneet aina, siis myös Jeesuksen aikoihin ja niin myös nykyäänkin. Tosin jotkut saattavat sanoa, että minun punapääteoriassa olisi joku ongelma, koska avaruusoliot kuvataan usein hyvin kalpeina, mutta heille ei koskaan kuvata punaisia hiuksia. Tähän on hyvin yksinkertainen syy. Jos me rupeamme miettimään, että millä lailla avaruusolio voi välttää kontaminoimasta hänen herkkiä tieteellisiä kokeitaan. Yksinkertaisin temppu tällaisen asian on tietysti se, että ajetaan karvat pois. Näin ollen me tiedämme aivan faktuaalisen tarkasti, että avaruusoliot kuvataan semmoisina vaaleina hahmoina, jotka ovat kaljuja nimenomaan sen takia, että he ovat ajaneet itsensä kaljuksi, jotta he voivat sitten tehdä näitä heidän tieteellisiä kokeitaan. Ja tämän kaiken huipentumana tietysti ymmärrämme, miksi joka ikinen avaruuteen abduktoitu uhri on kaapattu yöllä. Koska luonnollisesti avaruusoliot ovat punapäitä, jolloin he palavat helkästi auringossa, ja näin ollen voidaan huuhtoa viemäristä myöskin tämmöinen skeptikkojen valeteoria siitä, että avaruusolioiden kaappaustarinat voitaisiin selittää jollain unihalvauksilla tai jotain muilla vastaavilla ilmiöillä, jotka tapahtuvat silloin, kun ihmiset ovat nukkumassa. On aivan selvää, että avaruusoliot ovat punatukkaisia, tykkäävät toimia öisin ja kaappaavat ihmisiä voidakseen saattaa heidän jälkeläisiään siunattuun tilaan. Ja tämän lopputuloksena syntyy punatukkaisia ihmisiä, joita sitten joskus pidetään varsin ymmärrettävästi noitina. En siis sano, että kaiken takana ovat avaruusoliot, mutta